Anna Mambo Virtanen on vinha virtahepo. Sillä Mambo Virtanen on villi luonteinen. Aina kujeillaan ja nauretaan tuolla Myllynmäellä. Meno lennokasta luontojaan on tällä väellä. Sillä Mambo Virtanen on vinha virtahepo. Vihdoinkin oli tullut kevät. Linnut lensivät korkealta Mambo Virtasen myllyn ylitse. Ne palasivat talven jälkeen etelästä. Hei! Linnut ovat tulleet takaisin! Mambo, me nähtiin äsken parvi lintuja. Ne on palanneet! Vihdoinkin on kevät! Niin, ja siksi täytyy pitää kevätsiivous. Jee! Kevätsiivous! Saanko minä lakaista? Into oli aina valmis hauskanpitoon, mutta kevätsiivous ei aivan vastannut Sirin käsitystä hauskasta. Siri, järjestätkö nämä siististi johonkin? Purkit putosivat jalalle! Ausien sattuu, pitää istua! Kurjaa! Mikähän auttaisi sinua? Ehkä se, että te lukisitte minulle tarinan. Me siivotaan, ei me ehditä nyt. Lukisit itse. Tässä. Tästä minä tykkään. Pölyä ja meteliä. Koska on valmista? Voithan mennä makuuhuoneeseen. Sitten te ette kuule, jos minä tarvitsen jotain. Kuullamme. Soitat meille puhelimella. Tehdään sellainen näistä purkeista ja pitkästä narusta. Tässä on puhelinlankaa. Pian puhelin oli valmis. Siri meni alakertaan lepäämään ja Into ja Mambo jatkoivat siivoamista. Haloo! Haloo! Haloo, onko jokin hätänä? Janottaa! Outoa! Minä kuulen Sirin äänen, mutta se ei kuulu puhelimesta. Tosiaan, minä unohdin yhden jutun. No minkä? Näet sen ihan kohta. Mambo, auta! Siri, sinäkin tulit. Keksi, miksei puhelin toimi. Lanka on pingotettava. Into, pitele tätä kuuloketta. Jep, käskystä, pomo. Siri, mennään me laiturille. Heippa! Haloo! Inton ääni, mutta ei se puhelimesta kuulunut. Outoa! Ihan kummallista. No, ehkä se ei ollutkaan mitään. Haloo, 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 haloo! Hei, mitä sinä teet? Tulin tänne niin, että sinä voit soittaa minulle puhelimella. Voi ei! Ei sinun pitänyt tulla. Puhelin toimii vain, jos lanka on kireällä. En minä halunnut olla siellä yksin. Niin Mambo palasi Inton seuraksi myllylle. Haloo, Siri, haloo! Haloo, kuuluuko? Kuuluu oikein hyvin, mutta ei puhelimesta. Merkillistä. Lanka täytyy tutkia. Minä teen sen, minä teen sen. Tutkitaan, tutkitaan. Hei. Terve, lanka tarkastettu. Onko se kireällä? On. Hei. Tuo lintu istui puhelinlangalla. Hei, sen takia puhelin ei toiminut. Siri, kuuluuko? Joo, tänne kuuluu oikein selvästi. Äsken kai joki tukki linjan. Niin, mutta se meni jo. Tule nyt meidän luokse. Ihanaa. Nyt meillä on oma puhelin. Kiva. Voit soittaa ensi kerralla, kun siivoat. Mutta ethän sinä pidä siivoamisesta.
Juuri niin. Sitten tiedän pysyä poissa. Kyllä Mambo Virtanen on vinha virtahemo. Sillä Mambo Virtanen on villi luonteinen. Aina kujellaan ja nauretaan tuolla Myllymäellä. Me olemme